Ja morsvassos liikko, taksin Rocket League taas striimailemassa. Tänä päivänä tosiaan Rocket League, että otetaan mukaan partyy porukkaa, jos on tosiaan jäseniä siitä ylöspäin, eli diskokonnia siitä ylöspäin siis. Täällä on tällä hetkellä Revilotto ja Vilskuvet ainakin sanoi, että haluaa messiin. Ja hyvää tiistaita, onko tänään tiistai? Tervetuloa kaikille, ja Rocket League pelataan ihan katsojapelejä. Jos haluatte mukaan, teillä on mahdollisuus päästä mukaan sillä tavalla, että käytätte tuolta noin videon kuvauksesta ohjeet. Sieltä löytyy tosiaan ohjeita siihen liittyen, ja jos ei pääse mukaan, niin se ei haittaa, voitte jäädä katselemaan myös sinne striimin puolelle. Se on myös kiva, kommentoitte sinne kaikkea mahtavaa, ja jne. Ja eikä muuta kuin mennä pelaamaan, jos olette mukaan tosiaan private game, sitten painetaan tuota liityy private matchiin, mä painan tuosta noin nyt, että luo, ja sitten me luodaan, katsotaan kuinka vähän me saadaan pelaajia laitettua, 2 vs 2, se tulee sitten kuitenkin täyttymään ylemmäs, mitä enemmän väkeä tulee. Ja mutator settingsit laitetaan silleen, että ne on defaulttina, joten ne on kaikki ok, ei oteta ainakaan alkuun mitään erikoista, ehkä jossain kohtaa jotain pientä, mutta katsotaan sitä sitten myöhemmin. Mä luulen, että mulla on kaikki muu ihan ok, paitsi että tässä on näköjään jotain outoa. Slinkon on tosiaan pelin nimi, ja salasanana toimii 42, eli tosiaan striimin numero, ja se tulee tulevaisuudessa samalla tavalla myös. Vilskusai myös Rocketin toimimaan, mikä on mahtavaa, ja katsotaan, miten tulee käymään. Jee, Rocketin meinasin unohtaa striimin, hei, onneksi löysit tänne striimin silti, vaikka meinasit unohtaa, ja Rotten Trees makes tasty apples on ainakin sellainen, että mä tiedän, että on ihan hullu hyvä pelaamaan, joten katsotaan, mitä tästä oikein tulee. Päästään heti huippuja vastaan, sanotaanko näin, ja meillä on Revilotto ja Vilsku, jotka molemmat ymmärtääkseni on vähän vielä uusia tähän peliin, mutta katsotaan miten menee. En saanut ilmoituksia, vaikka ilmoituksia oli päällä. Voi ikävä kuulla, jos tälleen kävi. Ja katsotaan nyt, tästä lähtee liikkeelle ensimmäinen matsi. Mä oon tällä hetkellä vielä yksin, mutta eikä tänne kohta mulle kaveri löydetä. Ainakin toivottavasti sieltä tulee Revilotolta hyökkäys, ei saanut osumaan siihen palloon, jonka jälkeen me lähdetään sitten katsomaan, jos me päästäis tästä etenemään paremmin. Saadaanko me osumaan johonkin? Ei saatu. Sieltä tulee Russell meidän tiimiin. Nättiä. Nyt meillä on tiimissä 2 vs 2 tosiaan, ja sieltä lähtee Russellilta heti laukaus, mikä oli muuten todella lähellä onnistua. Mutta ei aivan, ja siinä olisi mun paikka nyt loistaa. Okei. Mitä tossa tapahtuu? Ei vitsit. Mun paikka loistaa, ja ohi pallosta. Oota, älä, joo, mä otan tän tästä, ja joo, mä nyt pistän tän tästä näin pallomaali, joten huuhuu. Ei vitsit. Moi Slinkon, no moi. Moi kaikille siellä, ketkä nyt paikalle on löytäneet. Ja lähdetään liikkeelle nyt uudestaan sitä, että sit lähdetään hyökkäämään ja saadaanko me hyvä laukaus tuossa. Saada ihan ok, mutta ei tarpeeksi voimakasta, että siitä olisi mitään vaarallisempaa syntynyt. Haetaan uudestaan täältä boostit. Katsotaan, saataisiko me tuohon noin uusi osuma. Saat ihan pikkuinen hipasu, jonka jälkeen tuohon pitää kyllä päästä. No, tiimillä ne olisi saanut siitä ehkä ihan hyvän, jos mä en olisi osunut siihen. Musta tuntuu, että mä en edes osunut siihen, mutta joka tapauksessa katsotaan, tuleeko sieltä jotain hyvää paikkaa. Siinä olisi itse asiassa hyvä paikka laukomaali, mutta näköjään joku ehti sinne väliin, joten ei kai sitten. Ei sitten lauota maalia. Ja haetaan tästä sitten uutta paikkaa. Ketä silloin vastasi nyt? Siellä on Bubujus ja Rotten Flesh molemmat. Ei Rotten Flesh, vaan Rotten Trees vai mikäli. Molemmat vastaan, mä tiedän, että molemmat kovia pelaajia taitaa olla champion tasoa, ja multa vietiin boosti! No, ei oo kiva. Ottakaa nyt, antakaa boostia, kiitos. Kaikilta hyvin. Tai kaikki on hyvin, vai mitä ihmettä, okei. No niin, katsotaan sitten tilannetta tästä ihan rauhassa. Otetaan tästä nimittäin meille paikka, ja lauotaan, ja se on muuten lähellä mennä. Ja meneekö muuten jopa maalin asti? Meneehän se, nice shot, thank you, hehe. Sanon itselleni, akkukin loppuu, voi ei, kaikki menee pieleen, voi puppe, voi ei. Kyllä se siitä. On katsoa sitä trampalla. Nice! Toi ihan hyvä juttu. Jos olette ulkona ja katsotte sitä striimiä, niin kertokaa ihmeestä. Se on aina hyvä olla ulkona. Nyt varsinkin, kun on kai aurinkoinen sää. Ja niin lunta sataa. Mitä mieltä olette siitä, että lunta on yhtäkkiä ilmestynyt tänne näin maailmaan? Eikö se olekin outoa? Eikö nyt pitäisi olla just kesä alkamassa ja sit tulee lunta? Niin mitä ihmettä? Kertokaa, jos teillä on ollut eilen tai tänään lunta teidän lähipiirissä. Vai onko se vaan täällä Lahden suunnilla vai mikä juttu? Mä katon sohvalla. No, sekin on ihan hyvä paikka, Maali saatiin, jes, nätti. Nätti, siinä oli hieno kuutio. Lumi pois, ei enää lunta. Niinpä, samaa mieltä. Aika outoa, kun meillä oli lunta. Niin, tää just. Miksi Rockettiin? Sitä varten, koska sitä ei tullut 2 viikkoon, niin nyt on sen aika, pitkästä aikaa, joten
Katsotaan, onks mä vielä yhtään niin kuin vireessä. Mä pelasin tuossa äsken pari matsia ja totana, niin kyllä se ihan ok meni, mutta sanotaanko, että mulla oli jossain kohtaa silloin, kun mä Jikokin kanssa nousin championiin, niin saatoin nyt tässä näin ennen striimiä pudota sieltä niin championista sitten alas, mutta ei puhuta siitä sen enempää, vaan pelataan tätä ja katsotaan, että jos me tässä vaikka sitten voitais olla voittajia joka pelissä, niin se olisi aika kova. Kova suoritus, mutta katsotaan miten tulee käymään. Sieltä tulee ainakin purku vastustajalta, saadaan hyvin otettu se vastaan ja selkä tuohon ei päästä enää, joten turhan vähän yritin käydä hakemaan boostit nopeasti ja mennä takaisin puolustukseen ja sieltä tulee pahanäköinen laukaus, mikä me saadaan otettu onneksi. Toi oli tosi lähellä, että siinä olisi käynyt huonosti. Sieltä tulee toinen laukaus, mikä otetaan myös ja sen jälkeen lähdetään hyökkäämään ja katsotaan saadaanko tosta noin lähdetty eteenpäin. Ja ei, tohon ei saada enää osumaan, ikävä kyllä. Joten sitten me vaan palaillaan kotiin päin takaisin näin, joten pikkuhiljaa vaan mennään. Mennään. On katto riippukeinussa. Nätti. Vai oliko se riippukirnu? Mä en ole varma, että kumpi se oli, mutta joka tapauksessa tosta päästään menemään. Mä en vaan tiedä, mikä on riippukirnu, niin kaipa se riippukeinu oli. Ei, elkää tehkö maalia! Voi. Ei voi mitään. Viltti toimiko roketti? Joo, viltillä taitaa toimia. Se taitaa olla täällä. Ei se täällä pelissä itseasiassa oo kyllä. Voi ei. On se tuolla spektaattorina. Joten ainakin johonkin asti pääsi Viltsku tällä kertaa. Ja tosiaan joo, parkour pyramid loppu. Siitä on tulossa ehkä jotain, tai siis Jikokin kanssa on tulossa ehkä jotain muuta karttaa sitten tässä jossain kohtaa, joten sitä odotellessa. Ja no, bam, hey, come on, ei saa tänit tolleen, moi vitsit. Mut vaan räjäytettiin ja sitten meni maali. Hei, miten se meidän voitto? Tiimiläiset, hei, nyt Russeli, hoida homma. Mun äiti osti meille kotiin paljon. Cool! Vähäks nätti, oispa mullakin paljon. Ei vitsit, nyt mäkään en osaa kirjoittaa, sanoo Puppe. Voi ei, mitä ihmettä. Kaikki menee nyt pieleen Pupella. Op, mullakin menee pieleen näköjään. Joo, heti kun alkaa menee pieleen asiat, niin sit ne yleensä kertaantuu ja sit käy just tälleen, että kaikki menee pieleen. Please, älä mene maalikohti. Toi kun ois mennyt maalikohti, niin se ois ollut kuulkaa tasan se peli ja sitten meillä ois ollutkin ongelmia. Ongelmia seuraavaksi, joten katsotaan, sieltä tulee laukausta tänne päin, noin saatettu se hyvin. Mä yritän nyt pelata sellaista vähän varman päälle, että jos tulee hyvä paikka, niin mä yritän laukoa maalia. Ja se on muuten maali, se on sinne ja se uppoaa. Ai että, kun annettiin hyvä paikka. Mä sanoin, kannattaa odottaa. Hyvä paikka ja sitten vaan iskee. Näin se homma hoituu. Mulla on poreamme. No hais, vitsin, mulla ei ole poreammetta. Mulla ei ole se kylpyammetta, mulla on vaan suihku. Se on vähän surullista, mutta ei sille voi mitään. Okei, sieltä tulisi paikka laukoa uudestaan. Saada ihan hyvä laukaus muuten. Mutta ei se maalin asti ihan kuitenkaan ponnahda. Mun pitäisi mennä kyllä puolustamaan, jos me ei haluta tästä näin sellaista tappiota. Joten mennään tänne katsomaan. Sieltä tulee kohta varmaan pallo nyt esimerkiksi. Jonka jälkeen meidän pitäisi ottaa se, mutta mä vähän niinku mokasin sen aika täysin, mutta onneksi se ponnahti aika paljon tuonne vastustajan päätynyt takaisin. Missä mä asun? Mä asun tuota Lahdessa tosiaan. Ja katsotaan nyt, sieltä tulee tollanen laukaus. Sen jälkeen odotellaan. Tapahtuuko mitään mielenkiintoista? Sieltä tulee hyvännäköinen paikka, mihin ei kannata enää mennä, koska mä oon täällä yhä viimeinen mies. Mä oon viimeinen puolustaja, joten mun on turha lähteä noihin palloihin, mitkä on vähän riskejä. Joten katsotaan sitten. Stop. Joo, kaikki hyvin. Stop. Hyvä. Juu, Russeli hoitaa kyllä. Kaukaa ja hienosti. Ja katsotaan sitten. Toi oli hyvä, toi oli todella lähellä, että siinä olisi käynyt jotain ihan hirveetä, mutta ei sit kuitenkaan, nyt on meidän paikka ehkä puolustaa, ei olekaan Russeli otti tai oliko se Diamondi, jompikumpi joka tapauksessa, nyt tulee Pupu Jussin viimeinen hyökkäys, yrittää pistää aikamoisen passauksen tuon noin keskelle, mutta ei sentään maalin asti mennyt ja sen jälkeen se alkaa olkaa kuulkaa siinä se matsi, toivottavasti ainakin, siitä vielä viimeinen paikka, ei saatu laukausta, joten se on siinä, ensimmäinen voittaa, jees, mä katson riippumatossa, hyvä. Hyvä. Milloin lisää Minsuari? Se tulee joka sunnuntai tosiaan. Joka sunnuntai Minsuari, jos joku sitä ei vielä tiedä. Ja sitten ei muuta kuin seuraava matsiin. Toi meni mun mielestä yllättävän hyvin. Onko koko striimi tätä? Joo, mä pelaan aina joka striimissä silleen tiettyä peliä, joten silleen se toimii. Noin, mennään purpleen ja katsotaan, jos nyt pääsisin peliin. Katsotaan, toivotaan. Viltsku, ehditkö? Jee, Viltsku ehti meidän tiimiin. No niin, nyt kuulostaa kovalta tiimiltä. Arne, Revilotto, Viltsku ja Slinkon. Tästä ei voi tulla mitään muuta kuin ylivoimainen voitto, sanotaanko näin. Katsotaan miten käy. Mua vähän pelottaa toi Viltsku ja mua vähän pelottaa kyllä vieläkin toi Revilotto. Mä en tiedä kuinka paljon Revilotto on pelannut, mutta kohtaan se nähdään, että miten tulee käymään. Ja
Sieltä tulee tollanen paikka, mihin me voitais mennä. Upsista! Arne! Ei! Hyvä! Revilotto sai purettu. Hyvä. Okei, eli revilotto ainakin osuu palloon. Se on positiivinen. Positiivinen asia, ja Arne pistää laukausta, mutta ei saa mitään sen erikoisempaa siitä muuta kuin mulla ihan ok paikan. Itse asiassa vielä paremman paikan, jos mä olisin vaan osannut vähän handlata ton tilanteen, mutta enpä osannut, niin mennään sitten me taas perutellaan vähän ja haetaan tuolta noin ihan boostit täältä takaasti ja odotellaan sitä hyvää paikkaa, jotta sitten päästään siitä laukumaan. Esimerkiksi siitä niin nytten, ja odotetaan, että se ponnahtaa vielä kerran. Ja sitten, ups, mentiin ihan liian korkealle. Mennään takaisin, mennään takaisin. Sieltä tulee Arne laukoo ja ai että, kun on kaunista katseltavaa. Puolustus oli ihan kujalla. Kattokaa tätä. Sieltä pistää pikkunen näpäytys ja siinä on puolustaja silleen, että apua, panikiske ja oma maali laukoo. Näin se homma toimii. Huhhuh. Tosiaan, jos kun kysyi siellä Minsuarista, niin Minsuari pystyy liittymään siis sillä tavalla, että jos tekee Minecraft Suomi-kanavalle videoita, niin sitä kautta pääsee sitten liittymään. Ja jos haluaa Minecraft Suomi-kanavalle tehdä videoita, niin jos etsii Minecraft Suomi, niin sieltä pitäisi löytyä se kanava. Ja sitten siellä pitäisi olla ohjeet, miten sinne pystyy tekemään videoita. Jos sellainen kiinnostaa ja siitä pistetään pikkunen syöttö Arnelle, katsotaan onko Arne hereillä, ei ollut tarpeeksi. Revilotto ottaa tämän puolustuksen, ottaa tarpeeksi hyvin ainakin ja mä näkee räjäti jonkun vahingossa, ei ollut tarkoitus kyllä räjättä ketään. Ja älkää please laukoko maalia, hyvä, ei laukonut, sieltä tulee tomaatti, ei kun mikä toi oli, rotten apple, ops, kaikki hyvin, kaikki hyvin. Kaikki erittäin loistavasti, ei mitään hätää oo täällä näin, kaikki vaan puolustetaan, minkä keretään, ja sitten pistetään Vilskulle syöttää sinne niin, mutta ei saanut Vilskua otettu sitä, mutta ei saada mekään kyllä otettu, joten me mennään sitten takaisin päin vaan hakemaan tuottojen boostit ja katsotaan mitä siinä tapahtuu, koska face reveal, en tiedä, voi olla ettei koskaan tai sitten jossain kohtaa, ai vitsit, okei, mä luulin että siitä oli jotain tapahtumaan, mutta ei sentään, haetaan täältä näin nytten. Yhdet pienet boostit ja katsotaan mitä tässä tulee käymään, jos tuolta noin nytte palloa tänne päin tulisi, mutta ei se oikein niin pahasti tullut, että mä olisin uskaltanut kääntyä, kun siinä oli vastustajat koko ajan lähellä. Sieltä tulee laukaus, paikka vastustaja laittaa, ylänurkka oli lähellä, mutta ei sentään. Toinen paikka, tolppaan osuu vieläkin ja siinä on vieläkin paikka vastustajalla. Mä yritän vaan pysyä täällä maalissa silleen, että tässä ei käy mitään sen vakavampaa ja siinähän ei käynyt mitään vakavaa, joten se on erittäin hyvä. Sitten sieltä tulee pallo, mihin me päästään ehkä, mutta ei päästy loppuun asti, joten ei sitten. Nyt tulee puolustuksella kiire. Nyt tulee tiimiläisillä kiire puolustaa ja eihän ne mitään puolustaa, joten voi. Oi. En näe liveä, kun koko ajan kissa tulee eteen. No toi on kyllä paha. Sun salahuone löydettiin. Joo, mä kuulin vähän sellaista juttua. Mä kuulin kanssa, että mulle on tehty joku salahuone. Sekin pitää selvittää. Ja vaikea pelata ja katsoa chattiin. Tiedän tunteen. Opa, okei. Okay. Sieltä tuli Bubujussi, otti nopeasti. Nopeat aloitukset, että pääsi meidän edelle ja katsotaan sitten, ups. Okei, tuonne tää maalilta. Ei ollut, miksi mä, pips, mä en tiedä mitä mä tein. Mä olisin voinut ton boosti ottaa ja yrittää tehdä jotain, mutta en ehtinyt, joten Mun moka. Millä pelaat? Mä pelaan tietokoneella pelaan. Älä ole maalissa. No sit käy tälleen. Vois donaa 77€. No voi, jos haluu. Jos haluaa, niin se on mahdollista. Siinä on se superchatti mahdollisuus tai sit jos haluu donateen, niin siellä on sellainen kun joo, ei se oo mikään donatu juttu, vaan Streamlabsin donatu juttu, sellainen on mahdollisuus jos haluaa, mutta katsotaan sitten, ettei täskään mitään sen vakavampaa ikään ainakaan vielä. Ja toi oli kyllä pahan tuntunen tilanne. Katsotaan sitten, tosta noin pistetään tolla tavalla, jops, joo, toi tiimiläinen otti sen, ja sen jälkeen meidän pitäisi ottaa toi tosta noin rauhassa vaan, ei mitään hätää, joten kaikki hyvin. Paniikki tässä kyllä nytten käy, kun on tällaisia paikkoja, me päästään yli menemään, ja katsotaan päästäänkö me tosta vielä, ei päästy, joten me haetaan boostia, ei, älä vie mun boostia, come on, kaverit, vie mun boostit, ei oo yhtään kiva juttu. Ei oo yhtään kiva juttu, me käydään hakemaan sitä näitä pikkubusteja, vaan toivotaan, että niiden kanssa riittää. Ja lähellä aloittaa menee maaliin, mutta ei kuitenkaan siinä, jos paikka nyt lähtee ja vitsit, kun mä aina myöhässä vääsen, niin sen jälkeen sieltä tulee vastustaja, että hyvä paikka. Nyt näyttää todella vaarallista, ohi menee onneksi, joten ei mitään suurempaa ongelmaa sen kanssa, sieltä saako Arne pistetty mitään, ei ainakaan vielä. Mä yritin mennä siihen vähän auttamaan, mutta mä ehkä enemmän vaan häiritsin siinä. Ja sieltä tulee nyt on paikka, nyt on revilotolla syöttö ja ei oo todellista, se oli hyvä
syötti, mutta mä olin hiukan myössä. Vai oliks mä hiukan ajoissa, mä en oo täysin varma kumpi maali, mutta sieltä tulee joka tapauksessa vastahyökkäys. Ja lähellä oli, että ois maali tullut, mutta ei ainakaan vielä maalia sieltä syntynyt, joten ei hätää. Otetaan tuolta boostit ja mennään takaisin vaan puolustamaan ja katsotaan mitä tässä tulee oikein käymään. Tuleeko siinä niin paikka? Revilotto pistää hyvän sinne nurkkaan. Odotetaan, saadaanko sieltä mitään aikaiseksi. Siinä olisi paikka, mutta nyt me ollaan taas kaikki myöhässä, jonka jälkeen tässä käy just tälleen. Pitäisi aina ottaa oma aikansa ennen kuin tuohon lähtee tolleen sähläämään. Ja sen jälkeen meillä ei ole mitään boostiakaan ollenkaan. Ja ei ole todellista, mä etin sinne, miten mä en mukaan etsinyt, mä en ymmärrä. Voi vitsi, paniikki, no jotain tällaista ja intensiivinen matsi, kyllä just se on. Huhhuh. Ei voi mitään. Sitten ei muuta kuin jatketaan peliä ja miksi sulla on jakso? Ai niin ja hups, mä muuten unohdin vaihtaa sen. Mulla tuli vähän kiire laittaa striimiasetukset ja kaikki kuntoon, niin mä unohdin vaihtaa sen pikkukuvaan. Mä yritän vaihtaa sen nyt tässä lennossa jossain kohtaa, kun maali tulee, niin katsotaan, jos olla oikein nopeita, niin pystyisikö mä sen tekemään. Mutta siinä olisi paikka laukomaali ja sinne se menee! Ai että kun näyttää kauniilta. Katsotaan, pääsinkö mä täältä jostain pois. Te haluatte varmaan kyllä nähdä tämän maali, joten katsotaan tämän maali. Tästä näin, katsokaa. Jees! Milloin pedi? En osaa vielä sanoa. Sit kun tuntuu siltä, että pedi voisi olla hyvä idea, niin sittenhän sitä voitaisiin tehdä. Streamia tulee tosiaan maanantaista torstaihin aina 16-17, joten silloin kannattaa paikalla aina olla. Voi vitsi, mä mokasin ton, mutta ei saittaa, tosta saada vielä paikka ja saada muuten vielä yksi tollanen kiva laukaus, mutta vähän hiljainen se oli, jotta ei saatu siitä ihan loppuun asti tehty mitään. Okei, sieltä tulee vielä pupujussilta. Kaunis laukaus, menee kyllä ohi onneksi, joten ei sinänsä mitään ongelmaa, mutta kun meillä tulee vähän kiire nyt meidän laukausten kanssa tai meidän juttujen kanssa ja ei ehditä enää menemään, joten Ei voi mitään. En tiedä vielä huomisesta, mitä huomenna tulee, mutta onks sitten servun vaihto. Tosiaan aina vaihdetaan välillä servu. Jos haluu mukaan, niin nyt pääsee mukaan. Sanoit 17. Niin siis 16-17, sillä mä sanoin, että tosiaan 16-17 aina striimaillaan maanantai-torstai. Ja jos aloitit uudestaan peliin, niin nyt pääsee sillä tavalla, että laitetaan täältä näin tällä tavalla. Ja nyt kun mä laitan tämän matsin, niin mä laitan tähän näin yksi N lisää. Sillä tavalla pääsee tosiaan messiin. Ja error wills, kun tuut pois sieltä striimistä tai tuut pois sieltä pelistä, niin päästään uuteen peliin. Mä nyt odotan, mä voin tässä kohtaa vaihtaa tuon mun pikkukuvan, koska siitä muuten monet kyselee, että mikä juttu siinä oikein on, joten katsotaan löydäks mä sen nopeasti tuolla noin ja näin. Nyt pitäisi olla pikkukuva vaihdettu, siinä voi hetki kestää, että se päivittyy, kokeillaan uudestaan slinkon, kaikki ok ja sitten mennään matsiin. Noniin, ai pois striimistä, ei striimistä, kun oho. Onks miettinyt Twitchin striimaamista, kuitenkin on parempi paikka näille. Mä en tiedä, miten se on parempi paikka niinku versus tää, koska kuitenkin ongelma siinä on, jos mä niinku striimaisin Twitchissä, niin sit mulla ei olisi siellä ketään niinku katsojakuntaa tai silleen, että mä sanoisin, että jos mä striimaisin Twitchissä, niin mun katsojamäärät olisi niinku tälläkin hetkellä, sanotaanko joku 50 tai 20 ehkä maksimissa, joten sen takia en striimaa Twitchissä. Ja mennään me nyt ja yritetään katsoa, jos me tällä kertaa onnistuttais voitto saamaan. Nyt meillä on Pupu Jussi meidän tiimissä, Rasvakallakin on meidän tiimissä. Nyt kuulostaa tiimis niin kovalta, että tässä kuulkaa käy silleen, että voitto saattaa supsahtaa sieltä, niin joten mä uskallan nyt ainakin vähän aggressiivisemmin pelata, koska nyt mun tiimiläiset varmaan osaa ihan hyvin puolustaa ja osaa muuten tehdä kans maaleja, joten mun ei tarvitse tehdä muuta kuin vaan tehdä tällaisia temppuja ja sit kaikki on ok. Koodi on tosiaan 4-2, mä en tiedä onko se niinku, pistinkö mä, onko sekin väärin muka. Mä luulen, että sen pitäisi olla oikein, että se on niinku 4-2, joo se on ainakin oikein kuvauksessa kirjoitettu. Eli 42 on tosiaan se salasana, joten sillä pääsee tosiaan messiin. Jos ei tosiaan täyttä ole, ja tällä hetkellähän tää on täynnä, joten tällä hetkellä tänne ei pääse. Me voitaisiin joku kerta ottaa niitä turnauksia, koska teitä alkaa nyt olemaan oikeasti niin paljon, että turnauksetkin onnistuisi aika hyvinkin. Joten katsotaan sitten, mitäs tästä tulee käymään, jos me mennään tästä näin tolla tavalla. Päästäänkö me minnekään? Ei päästy, joten hypätään sitten takaisin alaspäin. Ja lähdetään hyökkäämään, otetaan toi, ei otettukaan! Tai sitten otetaan sittenkin, ei mä pääse tohon kyllä menemään mitenkään, joten tää on vähän turhaa yrittää hyökätä tonne päin, joten käydäs me oikein sinä sitten täältä vähän vauhtia pohjalta asti ja katsotaan, jos päästäisiin johonkin jännään paikkaan. Sieltä tulee vastustajilta ainakin jonkunnäköinen purku, jolloin meidän pitää olla puolustusvalmiudessa ja katsoa, että tuleeko sieltä kuinka pahaa paikkaa, ei ainakaan mitään supervakavaa.
Ja tuleeko sieltä sitten jotain? Ja Vilsko, mikä juttu? Voi vitsit! MPS liityn kinkonnaksi, se olisi kyllä aika mielenkiintoinen ratkaisu, mutta joo, se on vaihtoehto, minkä voi tehdä. Tosiaan, jos joku ei tiennyt, niin tuolla on vaihtoehtoja, jos haluaa liittyä jäseneksi, jolloin pääsee tosiaan peleihin mukaan, ja siellä on kaikki mahdollisia etuuksia siitä, jos liittyy jäseneksi, joten kannattaa sitä katsoa, jos kiinnostaa sellainen. Tosiaan siinä on ainut ongelma se, että se on tosiaan maksullista, joten jos sulla ei ole niinku rahaa käyttää niinku netissä tai silleen, niin sitten se ei tietenkään mahdollista, ja silloin se on ihan ymmärrettävää ja hyväksyttävää, että ei liity minnekään, ja sit puku just sille syöttöön, ja ei vitsit. Vitsit, kun mä mokasin ton, keskityin kaikkeen muuhun keskityin. Siinä on ainakin paikka mennä, nyt mennään tästä näin, katsotaan saataisko laukausmaali ja kotia ylänurkkaan, voi vitsit kun ylärima osu. Ei oo todellista, mä olin hiukan siinä huonossa asennossa, niin en saanut sitä maaliin asti, joten ei voi mitään sille. Tosta pistetään tonne päin, toi oli vähän heikko multa, koska nyt voi tulla sellainen paikka ja meidän pitää kyllä puolustaa, ja saatiin hyvä puolustus kyllä onneksi aikaiseksi, joten ei mitään hätää. Ja katsotaan sitten, että tapahtuuko täällä jotain vaaroja. Pupu jos se pistää hyvän purun, jonka jälkeen rasvakala viimeistelee. Ei viimeistele, joten mun pitää viimeistellä. Ai että nyt oli nätti! Nyt oli nätti viimeistely! Noit mä aina mokaan, mä en koskaan saa noit laitettu, mut nyt mä onnistuin tosta noin ja sen jälkeen tittiritti, sinä se menee. Ei ole varaa liittyä, kaikki rahat menee sulle ja Chavalle. Oi ei, no sitten ei oikein, sitten ei voi mitään tosiaan. Huhhuh, toihan oli hyvä, toi oli erittäin loistava. Joten, vitsi, nätti maali. En oo viikkoa pelannut niin vähän ruosteessa sanoo rasvakala, joten ei mitään hätää. Me onnistutaan silti tästä näin hyvin pelaamaan, joten ups. Mäkään en oo pelannut varmaan viikkoon tai kahteen jopa, joten ei mitään ongelmaa. Kaikki hyvin. Hupsista, sieltä tulee vaarallinen paikka. Rasvakala ottanee ton, tai sitten ei oo, voi. Mä mokasin, mun moka. Mä en päässyt tuona menemään, joten ei voi mitään. Oli kyllä nätti, kiitos. Voi. Miten YouTubessa saa niin, että tilaukset näkyy striimissä? Siinä on se Streamlabs, on sellainen ohjelma, minkä kun laittaa striimiin, niin sitten pitäisi saada toimimaan aika helposti. Mutta se on vähän monimutkainen systeemi, mä en osaa ehkä sitä niin selittää, ja pahoittelut tosta noin, kun mä menin ja puolustin vastustajien puolesta ton pallon pois niiden puolustusalueelta. Katsotaan, mitäs tästä tulee tapahtumaan. Tuleeko siellä mitään vaarallisen näköistä tai muuta sellaista. Toimi saadaan ainakin otettu, jonka jälkeen me jatketaan itse asiassa vielä. Katsotaan, pääsisikö me jatkaa jopa tänne. Ja wow, se oli mielenkiintoinen ratkaisu. Melkein laukoi oma maali. Ei sentään, mutta vitsit, come on! Jossain nyt pallo, boosti, joku. Missä mun kaikki boostit? Siinä, kiitos. Kiitos boostista. Ja sen jälkeen sieltä Pupujussi pistää hyvän näköisen syötön varmaan. Tosta noin, jonka jälkeen meidän pitäisi mennä siihen. Ja ei vitsit, se oli lähellä. Se oli niin lähellä, mutta ei aivan riittänyt. Ei riittänyt tällä kertaa, joten sitten me haetaan vaan täältä näin itsellemme boostit ja sitten yritetään uudestaan ja katsotaan, miten siinä tulee käymään. En ole koskaan striimejä, toi on kyllä hyvä. Toi on kyllä loistava juttu ja vitsit, niin lähellä taas! Ei ole todellista! Nyt mennään koko ajan ohi, mutta ei kauheasti. Ollaan todella lähellä siinä koko ajan. Koko ajan ihan hollilla ollaan, mutta ei saada vaan laukausta maalikohti. No nyt saatiin maalikohti laukaus ja se menee suoraan maaliin. Sinä se menee, näin se maoituu. Invatko partiin? Totta kai invaan. Huhuhu, se oli kaunis maali. Sä et oo online tällä hetkellä, niin mä voin invata sua. Sit kun sä oot online, sit mä invaan. Invaan. Kyllä. Mä en tiedä, miksi Bubujussi on mun kavereissa. Se ei edes oo. Eikö se voitti silloin varmaan jossain 20H-streamissa jotain ja... Tai turnauksessa tai jossain, ja se palkinnoksi sai tyyli, et pääsi pelaamaan, niin... Sit oli pakko lisätä partin. Nyt mennään. Ja nyt mennään luja. Hop. Hihihi, please. Ei, ylärima. Come on. Mikä juttu? Sori. Mä varastin tyypiltä maalipaikan. Ei vitsit, kun mulla olisi saanut se kyllä maali, jos mä olisin keskittynyt niinku... No joo, mä keskityin kyllä, mutta mä en saanut sen silti maali. Okei, sieltä tulee tollanen paikka, mihin me mennään tolleen. Ja saadaan ihan hyvä keskitys aikaiseksi, jos siellä olisi tiimiläisiä, jotka sais lauottua. Saa muuten lauottua aika lujaa ja... Trepper, löpty, mikä juttu? Revilotto, mitä sä teit? Ei oo todellista. Voi. Ei se haittaa, sellaista tapahtuu. Tilasin sen live-kanavan nyt, kun olin vain tilannut sun pääkanavan. Hei, toi on muuten hyvä kanssa. Jos et ole tilannut, tilatkaa aiemmassa. Kiitos erittäin paljon, Saku on, että tilasit kanavan. Ja joo, ei kai siinä. Sit vaan jatketaan. Jatketaan. 3-2 tilanne, joten ei mitään hätää. Ei mitään ongelmaa. Kaikki hyvin. Sieltä tulee vaarallisen näköinen.
paikka, mihin voitais mennä, mutta ei päästy siihen kyllä sitten mitenkään. Joten katsotaan, päästäks me tähän jotenkin fiksummin sitten. Odotetaan paikkaa, mikä voisi olla sitten sellainen, mistä päästään hyökkäämään. Ja se on muuten nätti, se on lähellä mennä ja sinnehän se menee, joten nätti. Kaunista, kaunista. On onlineissa, hyvä. Ootsä toi Pika vai ootsä joku muu? Mä en tiedä. Mikäs sun nimi on? Kaisus. En mä löydä. Mikä sun pelinimi on? Jos sun pelinimi on muuttunut, niin mä en voi löytää sua. Mä en voi löytää sua, jos sä et oo sama niminen kuin täällä. Joten joo, katsotaas nyt. Se oli siinä se matsi. Saatiin voitto, joka on kaunista katseltavaa. Hyvä, yes. Aatko tää joskus jotain muita videoita kuin Minecraftia? Ois kiva nähdä muutakin. Ehkä jossain kohtaa. Esimerkiksi siinä kohtaa, kun tulee se... Mikä se on se, mikä on tulossa nyt? Mä unohdin taas se nime. Hightaili. Siitä mä ehkä teen videoita, jos sellainen tulee. Se voisi olla sellainen hyvä vaihtoehto. Kaisus the Gamer jotain. Katsotaan. Tuolla. Mä en tiedä, miksi et se vaan näy onlineissa, mutta mä laitoin sitä onlineen. Joten joo, kauan et striimaa, mä striimailen aina tunnin, eli vielä striimailen ainakin puoli tuntia. Tosiaan aina kello 16 aloitetaan, kello 17 lopetellaan. Ja silleen se tosiaan toimii. Ja Miltsku, paina ready, niin päästään uuteen peliin! Noi, kato heti paino, kun mä sanoin, että paina ready. Hyvä. Okei, nyt meillä on Rasvakalla vastassa, nyt meillä on Bubujussi, minä, Revilotto ja Viltsku meidän tiimissä. Sieltä löytyy yhä Rotten Trees ja Digni, mitä toi, Dr. Knight, mä en edes nimetäisi kuulu sano, ja Juizo. Katsotaan mitä tästä tulee. Ootko katsonut Simpsone? En minä mitään Simpsoneita, mistä te päättelitte jostain Simpsoneista jotain? En oo kuullut Simpsoneista mitään! No! Mä luulin, että Revi saisi tarpeeksi hyvä ottaa aloitukset. Mitä kävi? Aha, okei, tolleen kävi. Juu. Ei kai siinä hyvin alko, loistavasti. Pääsinkö mukaan? Joo, jos sä kerrot sun Steam-nimeä ja jos sä oot liittynyt mikä ikinä on sulla, mä en tiedä, onko sulla pelaat sä Steamissa vai jossain muussa, mutta kerro ihmeessä sun pelinimi ja sitten jos me ei olla vielä kavereita, niin lisää mut kaveriksi. Ja jos me ollaan kavereita, niin kerro sun pelinimi silleen, että mä pystyn lisäämään sut sitten mun kaverilistasta ja jotain sellaista. Bubujussi purkaa hyvin ja sen jälkeen lähteekö sieltä jotain muuta. Toi näyttää vaaralliselta, joka meidän pitää ottaa. Okei, otetaan nyt tosta noin saada purettua se. Purkaannu nyt oikeaan suuntaan tosta noin. Ei. Purkaannu nyt sinne, niin hyvä, kiitos. No niin, kaikki hyvin, me haitetaan näin vaan pallo. Ja jatketaan tätä hommaa eteenpäin. Ja toivotaan, että tässä ei ton vakavampia paikkoja käy. Ja upsista, siitä saatiin hyvä laukaus, mutta ei sen enempää. Ja ei vitsi, kun mä olisin sanonut siitä ohjuriin, mutta en onnistunut siinä. Vastustaja varmasti pistää tuolta jonkunnäköistä ilmapalloilua menemään, mutta ei pistänyt kyllä kauhean erikoista. Ja Pilsku, väistä. No kiitos. Kivat tenit toistavaa tolleen sanoen, nyt mene pois tieltä. Hups, okei, toi oli tosi lähellä, että olisi käynyt jotain. Ja en saanut onneksi mitään sen vakavampaa tosta aikaiseksi, että olisi tullut oma maali tai mitään. Joten käydäs me oikein nyt täältä näin boostit ja katsotaan tilannetta vähän uudestaan. No niin, siinä olisi paikka lähteä eteenpäin ja sen jälkeen itse asiassa päästään muutaman tyypin ohi. Ja vitsit, kun toi sai purettua tuota tolleen, mutta Bubujussi saa kyllä hyvän paikan silleen, että me voitais yrittää saada sitä tonne päin. Ja saadaanko vielä osuttua siihen. Soi vitsit, kun oli lähellä. Voi vitsit, kun mä en tajunnut, että se Bubujussi osui siihen tolleen, että mä saisin siitä vielä laukauspaikan, mutta joo, nyt te saatte sitten räjähdys ainakin, jos ei mitään muuta. Ja jos te ette ole lisännyt mua kaveriksi, te jäsenet, ketä ootte siellä, niin se kannattaa tehdä, niin pääsee helpommin mukaan. Mun pitää nyt tää katsoa, sen jälkeen mä voin... Op. Okei, anteeksi. Anteeksi ihan hirveästi. Mut löytää täältä näin. Mä oon Slinkon, #5518. Jos et ole lisännyt mua sieltä, niin sitten lisätkää. Tosiaan Slinkon nimen löytyy sitten taas Steamista, joten silleen pääsee mukaan. Ja esimerkiksi nyt JK sanoi, että se haluaisi messiin. Ymmärtääkseni ainakin sä sanoit nimen, sun pelinimet kenties. Niin lisät mut kaveriksi, niin sen jälkeen kun sä oot lisännyt mut kaveriksi, sen jälkeen voit päästä helpommin mukaan peleihin tai silleen. Ja katsotaan sitten tosta noin, mennäänkö, ei mennä minnekään. Nyt on jotenkin pakka ihan sekasi. Siitä tuli onneksi puolustus vastustajalta meidän puolestamme. Ja siitä lähdetään hyökkäämään, ei päästä kyllä pitkälle, koska siitä vastustajat ottaa ton, jonka jälkeen vastustajat laukoo kauniin maalin. Miksi mua syytetään kaikesta? En mä tiedä, Revi, miksi sua syytetään kaikesta.
Mutta joka tapauksessa huuh. Aikamoinen. Milloin meitsi pääsee jatkoille? Mä en tiiä miksi, eikö sulla oli joku bännit Discordi vai? Mä en tiedä miksi sulla on bännit Discordi, se kannattaa selvittää. Ja mikä juttu kun täällä tulee maaliin suoraan? Ei vitsi, mun on pakko jäädä tonne noin sitten puolustamaan, koska tää nyt ei tää meidän aloitukset ei oikein onnistu, joten Voi. Miksi lasinsiru ei kannata jättää maahan? Oppinut kantapään kautta. Oi vitsit, toi on paha jos oppi. Se on joko Dr. Knight tai Dear Knight. Okei. Noi, saatiin toi, sen jälkeen jatketaan me nytten hyökkäämään. Ja ei kannata lasinsiruja tosiaan jättää maahan. Siinä voi käydä pahasti. Ja haetaas me täältä niitten boostia ja katsotaan. Että miten tästä tulee käymään. Ei, älkää nyt päästäkää sitä maali. Hyvä, ei päästänyt. Ei taas. Ei taas, älä syytä mua. En mä syyttänyt ketään, mä vaan sanoin, että meidän aloitukset ei toimi. Se ei ollut yksittäisen henkilö, jos sä koit, että sä olit se syypää siihen, niin sittenhän sä voit ottaa syyn diskoille, mutta voi vitsit. Nyt ois paikka saada maali lauottua, mutta ei vaan ole sellaista paikkaa, että sais suoraan lauottua, voi vitsit, sit se menee tällaiseksi väkisin vääntämiseksi, se ei oo hyvä juttu. Mä haen tuolta noin ton ja sen jälkeen odotellaan, mikä paikka tuleekaan meille seuraavaksi, ja sen jälkeen lähdetään hyökkäämään. Ei vitsit, kaikki vaan törmää muhun. Ei haittaa ja että meillä on vielä aikaa onnistua tässä näin comebackissa. Siinä on esimerkiksi yksi paikka, mutta se mokataan ainakin aika pahasti, joten katsotaan. Katsotaan sitten. Näin, siitä, siinä olisi paikka nyt lähteä hyökkäämään. Otetaan tollanen pieni ja sen jälkeen jatketaan täältä näin. Ja sitten vielä kertaalle kun osutaan, niin se on lähellä mennä, mutta ei aivan. Nyt Pupu Jussi, hoida se homma himaan. Jees! Maali, sinne se tulee. Ei bännien siitä koskaan kuulu. Okei, no se on vähän paha homma. Paha homma, keskityn. No keskityttiin, saatiin hyvä. Oiskin ihan kiva kuulla bännien syy. No se kannattaa kysellä sitten. Jostain, koska mä en tiedä yhtään mistä sä oot mitään bännejä saanut. Ja katsotaan sitten, nytten toivotaan, että tässä käy silleen, että vitsi mä en sanoa edes tuota boostia noin. Nyt mä sain boostit otettua ja katsotaan tuleeko sieltä hyvän näköistä paikkaa. Siinä on itse asiassa ihan ok, mutta vastustaja tehti siihen kyllä ensin osua paljon paremmin. Joten ei voi sille mitään, ja please nyt älkää antako vastustajien. Vastustajat pääsi hyvin laukomaan. Pääseekö siis mukaan? Joo, laitoitko mulle sitä kaveripyyntöä? Missä sä laitoit? Laitoitko sä mulle tänne? Ei, entäs ootas, katsotaas tänne. Tännekö tuli kaveripyyntö? Sun pitää laittaa mulle kaveripyyntö. Mä en voi itse lisätä ketään kaveriksi, joten mä en pysty lisäämään sua. Sun pitää lisätä mut, jonka jälkeen mä voin sitten hyväksyä sen ja sitten pääset tosiaan messiin sillä tavalla. Joten siinä sulle nopeet ohjeet, että miten mukaan pääsee. Siinä olisi paikka nytten ottaa jotain, mutta ei tullut sen enempää paikkaa. Siinä olisi paikka nytten laukoa ja siinä olisi, ei vitsi, se oli niin lähellä. Mä yritin osua siihen, mutta en aivan osunut, joten ei voi mitään tolle. Ja siinä on kyllä sellainen tilanne, että alkaa ole, kuulkaa, keinot vähissä. Meillä on tässä näin 40 sekuntia aikaa, pitäisi 4 maalia ehti tekemään. 10 sekunnissa aina yksi maali, mutta se ei taida olla ihan hirveän helppo tehtävä. Tässä olisi esimerkiksi paikka, mutta vastustaja tehti siihenkin ensin, joten toi oli vähän turha lähteä siihen. Ja katsotaan, siinä tosiaan pallo lentelee. Ja hyvin menee siellä. Steel kyselee, erittäin loistavasti menee. Voi vitsit. Huhhuh, aikamoista, mutta ei vaan näy päivävaloa nyt tässä omassa. En tiedä, miten mä pääsin enää mitään tekemään tässä näin, mutta siinä on vielä viimeinen paikka Pupu Jussilla. Mä luulen, että tästä maali kyllä saadaan, joten se on hyvä juttu, mutta se ei ikävä kyllä enää lohduta meidän mieltämme, koska me ei kuitenkaan saada siitä enää tarpeeksi hyvää voittoa. Kaunis maalis joka tapauksessa, oli pahoittelut, että sitä ette nähneet, koska mä katon tuolta noin muita juttuja. Ja Virtsku pingi on kyllä joo, kova. Kova suoritus pingillä, mutta joo, ei voi mitään sille. Se on paha aina, jos pingi, eli toisin sanoen viive on suuri, niin sitten on vähän hankalampi pelata, mutta ei siinä. Mulle ei ole mitään kommentoitavaa. Ei ole pakko kommentoida. Sitten, olikohan seuraava matsi? Mennään siis toisin sanoen, vaihdetaan matsiin, jotta sille pääsee mukaan. 1 sekunti on nyt, kun 1 maali. Jep, just tällä tavalla. Nyt sieltä ainakin tuli näitä kaveripyyntöjä. Katsotaan, oliko siellä yhtään sellaista, kuka oli tosiaan se,
se itse, ketä piti pyytää, näyttää siltä, että ei ainakaan mun mielestä noista kukaan oo. Joten, pääsenks mukaan? JK, mä kerron sulle jo monta kertaa, että miten pääsen mukaan, joten pistä mulle se kaveripyyntö, niin pääset mukaan. Mä näytin sulle jo monta kertaa myös, mistä se kaveripyyntö pistetään, eli toisin sanoen, kerro mulle itse asiassa se, että onko sulla siis onko sulla siis Steamissa tää peli vai onko se jossain muualla? Sen kun mä tiedän, niin se auttaisi asiaa. Mutta joka tapauksessa uuteen matsiin, eli create private match, ja sitten vaan mennään uuteen, laitan tuohon yksi aina lisää, ja 4-2 tosiaan salasana, Viltsku! Hyppää pois, Viltsku! Oi voi. Sain bännit taas yhteen paikassa. Ehkä sulla on sit joku tollanen taipumus tehdä asioita, mikä tekee kaikkea myös. Lakas. Joo, siis tosiaan, pistä kaveripyyntö mulle, niin sitten sillä tavalla pääset mukaan. Kerro sun pelinimi samassa, niin sillä tavalla helpoiten pääsee messiin. Ja Katsotaan, mun piti katsoa yksi juttu tuolta, tolla tavalla. Kaikki ok. Okei. Joo, ei siinä. Moi, Noob Miner. Tai se puhui jollekin muulle. Mut moi kuitenkin sulle myös. Mä luulin, että se oli niinku puhu, että se ei nyt hallitse tätä juttua, mutta vitsit. Okei, nyt räjäytetään rasvakalla. Ha! Siitä sait, kun tulit mun tielle. Ja katsotaan sitten, no niin. Ottakaa siitä niin vaan palloa. Ei sitten, okei, joo. Ottakaa nyt se. Älkää nyt tavaa maalin laukoko! Ei oo todellista! Voi! Pääsikö ilman, että on jäsen? Joo, siis peliin pääsee ilman, että on jäsen. Partilaiset on vaan jäseniä, mutta tosiaan siis peli oli se, että pelin nimi olisi Lincoln ja salasana olisi 4-2, mutta tosiaan aika nopeasti täyttyy aina, joten se on sitä varten hankala messiin päästä. Nyt siinä on siis 3 N jo siis Lincoln pelissä. Ja katsotaan, siinä olisi paikka nyt laukaa, mutta ei vitsi, nyt tulee kiire taas puolustaa. Ei vitsi, kun mulla tuulantuu kaikki mun boostit tässä samassa, joten katsotaan, nyt siitä lähdetään. Ei päästy eteenpäin, se oli lähellä kyllä, mutta ei kuitenkaan, me tarvitaan jostain nyt boostia, ei tarvita kyllä. Ei tarvita boostia, me ei ole pakko pärjätä tämän kanssa. Ei vitsi, okei, otetaan tosta pieni boosti ja toivotaan, että sieltä ei tule mitään sen vakavampaa. Sieltä ei tullut mitään sen vakavampaa, päästään hyökkäämään hiukan eteenpäin. Haetaan tosta boostia, ei saatu, joten voi. Nyt pitää miettiä, että mistä me saadaan sitä boostia oikein hankittua. Sieltä tulee pallo, mikä menee ja ei mene muuta kuin omaa maaliin, joten joo. Mistä voi unbannea hakea? Laita jollekin yksityisviesti. Miten voi laittaa kaveripyynnön? Tosta kun painat aluksi täältä näin, niin sen jälkeen täältä pystyy varmaan hakemaan kavereita. Jostain tuolta, Add Friends by Rocket ID, niin sieltä tosiaan pystyy hakemaan kavereita. Ja niin katsotaan sitten, sieltä tulee pomppu, mihin me päästään, ja päästään muuten laukomaan myös, ja finish! Ei riitä taidotoon noin, koska koko ajan mukaillaan, ei se haittaa. Sillä sattuu tosta saada otettua onneksi toi, ettei käy pahemmin siinä. Ja eli ei unbanni mahdollisuutta. No pistät jollekin screenitille esimerkiksi viestiä, niin sille tosiaan, siltä pystyy varmaan hakemaan niitä. Ja mulla on tosiaan tossa noita Rocket ID 5518. Ja jos sä tosiaan pelasit Steamissa, niin siellä sitten vaan ymmärtääkseni sun pitää vaan etsiä profiilia. Etit sieltä Slinkon profiilin ja sen jälkeen sieltä pystyy varmaan hakemaan, että niinku pyydä kaveriksi tai jotain sellaista. Sillä tavalla mä olettaisin, että pystyy niitä kaveruuksia lähettämään. Ja siinä olisi paikkaa laukoa, mutta ei vaan riitä vauhti. Ei riitä mulla millään vauhti. Voi. Vai miten se menee? Otetaan tosta tollanen ja katsotaan nyt, jos saatais parempaa paikkaa täältä hankittua. Onko sieltä tulossa paikkaa? Siinä olisi paikka, mutta me ollaan kaikki täällä näin. Jonka jälkeen meidän pitäisi päästä äkkiä takaisin puolustamaan. Ja mitä tapahtuu taas? Hyvä. Okei, toi tyyppi hoitaa kyllä ihan hyvin. Ihan hyvin tuon puolustuksen, vähän vaarallisen näköisesti aina välillä vaan, mutta ihan ok, se silti sen hoitaa. Ja se on maali taas, Pupu Jussi hoitaa, se on kyllä kova. Miten tuolla Discord-servulla saa jäsenränkin? Discord-servulla jäsenränkin saa siis henkilöt, jotka on diskokonnia ja siitä ylöspäin. Ja sillä tavalla, että pistä mulle yksityisviestiä, että haluat sen ränkin. Ja laita täällä näin viestillä, että mikä se sun Discord-nimi on, niin se on ehkä helpoin tapa. Koska jos me ei tiedetä sun Discord-nimeä, niin me ei voida antaa kellekään sitä jäsenränkkiä. Koska muuten monet pystyis huijaamaan, että he on joku. Esimerkiksi joku huijaa, että se olisi sinä, niin sitten
sitten tosiaan, se ei olisikaan kiva varmaan, että sun jäsenyys menisi siinä sitten jollekin toiselle. Joten, ei please, älä tee sitä, Revilotto! Oi vitsit, Revilotto! Miten sä torjuit on? Hyvä, nätti. Taitavaa toituruutta siinä, niin puolustuspäässä. Sen jälkeen pitäisi vaan katsoa, että mitä ihmettä on sekoilla. Mä en ole tehnyt oikein mitään tällä hetkellä. Voi. Okei, kaikki hyvin. Ei vaan toimi. Ai, voi ei. Kato, että laitat oikealle Slinkonille fitsit. Maali. Ei voi mitään. Voi. En vaan osaa sitä. No sit se on vähän pahempi. Pahempi tilanne, koska mä en oikein tiedä sitten. Pyydän, niinku kaipa sulla joku, ketä osaa auttaa sua siellä puolella ruutua, niin ehkä sieltä pystyy sitten avittamaan asiassa ja pääsee sitten helpommin mukaan, joten kannattaa se tehdä. Katsotaan, sieltä tulee vaarallisen näköinen paikka. Me saatiin toi otettu hyvin, joten ei mitään hätää. Ja odotetaan sitten, mitä tapahtuu. Sieltä tulee Revilotolta, pistäpä passiin tähän viereen. Pisti passin ja oli muuten todella lähellä, mutta ei saatu sitä kuitenkaan maalin asti. Siitä saisi vielä syötön joku tyyppi, joku kaunis paikka, mutta ei. Ei maaleja. Ja kaikki boostit vietiin ja siinä on vielä vaarallinen paikka, joka näyttää siltä, että ei mennyt maaliin, joka on sekin hyvä. Nyt mä pistän vaan omaa maaliin kohti, joten vaaralliselta näyttää. Täältä boostia kun saisi, niin se olisi kova juttu, mutta ei näytä siltä, että täältä boostia saisi kerättyä ollenkaan. Joten no nyt siitä olisi saanut, mutta nyt mä vähän turhaan täällä näin pitkään ollut. Olisi pitänyt mennä jo aiemmin hyökkäämään, saada tosta hyvä laukaus, mutta ei sen erikoisempaa. Mistä pystyy hakemaan tyyppejä? Siinä oli tosiaan, siis kun mä en vieläkään tiedä, että pelaatko sä, millä sä pelaat, niin se vähän riippuu varmaan siitäkin, mutta siinä oli siis, siellä oikealla oli se, tai siinä alhaalla oli se, mistä pystyy lisäämään kavereita, niin siitä pystyy, ja tosiaan jos sä pelaat Steamilla, niin sitten sieltä ihan Steamin omasta paikasta, niin sieltä jostain varmaan lukee, että etsi kavereita tai jotain sellaista, mä en itse asiassa tiedä, missä siellä sit näkyy. Mutta silleen se pitäisi toimia. Tossa on aika hyvä laukaus, katsotaan meneekö maaliin. Ei mennyt maaliin asti, mutta samaan aikaan tuli kana kormalta. 4 euroa, kiitos 4 eurosta. Mikä ihme virtahepo se on, en tiedä, mutta hei, mahtavaa. Mahtavaa. Onko se ihan hämmentynyt, mitä tapahtuu? Mutta, katsotaan. Ei, vitsit. Tää on niin vaikeeta. Älkää ajatko niitä teidän maalia. Kiitos. Ei. Voi. PC:llä pelaat, eli toisin sanoen Steam sulla todennäköisesti silloin on. Niin mistäkään Steamista? Jos sä painat Shift ja Tabi samaan aikaan, niin mulla ainakin aukee suoraan tuolta toi kaverilista ja sieltä jostain löytyy helposti, että add friend, niin se on sellainen paikka ainakin, mistä löytää. Jos löydät sun oman kaverilistan, niin sieltä tosiaan löytyy. Sieltä tuli se 4 euroa, kiitos erittäin paljon, kanakorma, 4 eurosta, ja otetaan tosta noin nyt vielä yksi puolustus, ja huhhuh, aika menoa ja meininkiä ollut nytten tää. Hirveästi puhetta ja sellaista. Ja Rocketissa ainakin tuolla alueella tommonen 2 ihmistä peräkkäin, sieltä tehtiin Ad Friends by Rocket ID. Joo, mut se ei toimi, jos on molemmilla Steam. Ymmärtääkseni se on niinku Steam on ainut, mikä ei toimi silleen, mutta voisittekin tosiaan kokeilla. Eli tosiaan täällä alhaalta löytyy näköjään X:ää pitää painaa, jos haluu etsiä kaveria. Ja virtahepo, juurikin näin. Huhhuh. Ei kai siinä. Sitten lähdetään uuteen matsiin ja toivotaan, että pärjätään siinä. Joten katsotaan, miten tulee käymään. Meillä on nytten Kaisus meidän tiimissä. Revilotto löytyy, Bubu Jussi löytyy taas. Vastassa Rasvakala Droll Pompi ja Dr. Knight ja Arne siellä. Niin, ja katsotaan, miten se tulee käymään. Tuohon lähtee Bubu Jussi aloitukseen. Jonka jälkeen me ei ehditä tuohon menemään, joten me turhaan mennään siihen sitten. Ja sitten katsotaan, jos päästäisiin tuohon noin ja vitsit, ei päästy. Ja huh, onneksi kaikki muutkin meni ohi. Jonka jälkeen Revilotto pistääkö passia? Ei pistä passia, joten me haetaan sitten täältä näin muutamat pallot tai muutamat boostit. Ja sitten katsotaan tilannetta uudestaan, mitä tullaan tekemään. Ei tulla tekemään ainakaan tässä kohtaa mitään muuta kuin odotellaan sitä, että päästään johonkin vähän rauhaisampaan paikkaan laukomaan. Joten saatiin toi nyt ainakin purettu, joten se oli ihan hyvä. Ja sen jälkeen otetaan tosta noin muutama boostit ja pistetään tosta noin puolustusta menemään. Ja saadaan hyvin purettua toi kohta. Ja sitten päästään laukauspaikalle, mistä lautaan vähän ohi, mutta olisiko se sitten vaan syötty ja tolpa kautta kaunis laukaus. Sinne putoaa. Ai vitsi, toi oli nätti. Toi oli erittäin nätti. No niin hyvä, Steel laittoi mulle itse asiassa nyt ainakin Discordissa. Tai laittaa ainakin oman Discord-nimensä, joten ton kanssa mun pitäisi löytää sut ja vitsit, anteeks, hyvä, Kaisu soti ton, mä pistän ton Steel Clavin kohta laitan sut, jos
päästäis tosta ottamaan toi, jonka jälkeen päästään jatkamaan siitä vielä näin. Ja sen jälkeen vieläkin päästään jatkamaan, päästään ottaa toi hiukan ja sen jälkeen tosta noin laukausta. Voi vitsit, no joka tapauksessa syötellä näköjään jo Kaisus Gamer hoitaa. Ai vitsit, nätti. Nyt oli kaunis. Nyt oli erittäin kaunis. Laitetaan tonne konna-chattiin toi, niin mä ehdin etsiä se jossain kohtaa ton jutun. Mutta hyvä. Huhhuh. Se oli nätti. Sitten ei muuta kuin haetaan lisää boostia ja katsotaan mitä tässä tulee käymään. Sieltä tulee Pupujussilta hyvännäköinen purku ja itse asiassa keskityskin. Ton voisi melkein jo kutsua keskitykseksi, mutta ei sit aivan kuitenkaan. Ja sen jälkeen nyt tulee kiireesti puolustamaan. Joten katsotaan saadaanko tönästyä tosta noin vastustajat pois edestä. Jonka jälkeen katsotaan, että sieltä tulee mitään sen vakavampaa. Ei ainakaan pitäisi tulla, tuo pitäisi olla aika rauhallinen puolustus, jonka jälkeen me tarvitaan kyllä jostain boostia ja äkkiä, joten älä vie kaikkea pikkuboostiakaan. Oi vitsit, okei, se vei, joten me haetaan sit täältä näin itsellemme tollanen. Mä tiesin, että Pupujussi oli just tulossa samaan aikaan, mutta ei se haittaa. Molemmat tarvitsi sitä kuitenkin yhtä paljon todennäköisesti, joten katsotaan nyt, että siitä lähtee hyvä laukaus, jonka jälkeen itse asiassa siinä olisi paikka, mutta ei olla ihan siinä niin hollilla silleen, että siitä olisi mitään saatu, mutta voi. Slink on 3 NL, joo mäkin luulen, että siinä on 3 NL tällä hetkellä ja salasana tosiaan on 4-2, joten sillä tavalla messiin helpoiten pääsee. Ja katsotaan sitten, olisiko boostin vaikka, ei oo boostia, joten meidän pitää mennä sitten ilman boostia, mutta ei mitään hätää, kun Pupujussi hoitaa ja laukaa suoraan maaliin, joten sinnehän se meni. Huhhuh, näin se oma juttu hoituu. Siis millä voi lisää kaveriksi? Mä oon nyt yrittänyt monta kertaa kertoa, mutta kun se on vähän vaikea sit selittää. Mä uskon, että siellä sun puolella varmasti on joku muukin henkilö, joka sitä pystyy kertomaan. Ja jos ei pysty, niin googlaa vaikka, että how to add Steam friend. Tai kuinka lisätä Steam-kaveri. Mä uskon, että silläkin tavalla se löytyy. Löytyy kyllä suomeksikin, joten etit vaan, kuinka lisätä Steam-kaveri. Niin sitten vaan sillä tavalla niitä pystyy hankkimaan ja katsotaan, siinä on lähellä mennä, mutta meneekö, ei mene, hyvin saa purettu siitä, niin pistetään tosta noin vielä, mä pistin passi kyllä vastustajalle vähän heikosti suoraan vastustajan lapaan, joten se ei ollut hyvä juttu, ja uudestaan suoraan lapaan, mutta Pupujussi onneksi oli paikalla, ja katsotaan päästäisikö me nyt tähän näin messiin, tähän hommaan, siinä on paikka ainakin, ja siinä olisi paikka sit laukaan, ja se on siellä, näin se homma hoituu, erittäin hyvä syöttö sieltä Pupujussilta, ja mä pääsin siihen sitten laukomaan. En mä tiedä, oliko toi nyt syöttö itsessään mitenkään erikoinen, mutta joka tapauksessa sopivaan paikkaan se ainakin putosi silleen, että mä pääsin siihen. Joten hyvä. Sä haluut sen koodin vai? Ootas, mä voin katsoa sen ihan kohta. Eikö sitä koodia sä et tarvi, jos tota niissä Steamissa lisäät, mutta se oli muistaakseni 5516, mä voin katsoa sen. Nopeasti. 5518 on se koodi. Mut mä en tiedä, pystyykö Steamissa lisäämään kavereita sen Rocketiden perusteella, mutta kohtaan se selviää. Pistin aika mielenkiintoisen purun tuosta noin. Joten tynistää tästä näin. Ei tynistykään ketään, joten otetaan täältä. Missä meidän boostit on? Boostit, tulkaa tänne! Sieltä, noin, nätti. Kaunista katseltavaa. Olen minä vaan. Noin, hyvä. Ja sen jälkeen odotellaan ja pistetään tuosta noin syöttöä, pitsit. Lähellä oltiin, mutta ei saatu kuitenkaan osumaan siihen, jonka jälkeen nyt tulisiko sieltä sitten räjäytetyksi joku kaveri ainakin ja hyvin sai puolustettua. Mä ehkä, että se oli taas sama kaveri, joten ei siinä. Otetaan tosta noin ja lähdetään eteenpäin ja tosta vielä saadaan pikkuinen näpysyöttö tohon noin revilotolle, mutta se ei saa ihan siihen enää osumaan. Ja sen jälkeen näyttää vähän omalta maalilta! Ei siis näköjään voi, mutta siis jos sä löydät sen paikan, mistä pystyy lisäämään kavereita, niin sinne vaan, jos sä kirjoitat siihen linkon, niin todennäköisesti pitäisi löytyä mun käyttäjä ja sillä tavalla sä pystyt lisäämään sen. Ei tarvi olla mitään koodia, riittää pelkästään sen norminimi tosiaan. Niin mä luulen, että niitä linkon käyttäjiä on 2 ja voi olla nykyään jopa enemmänkin, joten kannattaa katsoa tarkkaan, että mikäs linko se niistä on, ja niin jos ei ole täysin varma, niin ei se varmaan haittaa, jos laittaa liian usealle linkonille kaveripyyntöön. Mä sitten hyväksyn sen tässä kohtapuoliin, ja sitten tosiaan messiin pääsee, tuolla tavalla saat ihan ok purku, mutta ei sen erikoisempaa, tuosta saada vielä uudestaan pistetty keskitystä, saisiko siitä sitten keskityksestä joku irti jotain, ei ainakaan vielä, joten meidän pitää hakea kyllä nyt sitten, ei, rasvakala, et vie mun boostia, voi, otetaan me täältä sitten. Tuolla tavalla, ja sen jälkeen nyt näyttää vaarallisesti siltä, että siinä on tuossa maali, mutta onneksi siinä ei kukaan päässytkään mihinkään, ja katsotaan saadaanko me räjäytetty tää kaveri, jonka jälkeen mä syötin siis itselleni tähän näin aika kauniin syötön, ja vitsit, kun sinne ehti toinen rasvanen kala vielä väliin, niin
Ei voi mitään muuta sanoa, kun makea ruokaa siitä ainakin saisi, mutta en mä tiedä saaks siitä yhtään mitään muuta. Nyt ois paikka ja ei, mene sinne maaliin, sinnehän se putoaa, enkä mä asunut siihen, musta tuntuu, mä en asunut siihen. Joten on se hankala. Katsotaas nytte, mun pitäis varmaan niinku pois. Tuolla, oot sä toi Johanna 99? Mä veikkaan, että sä oot toi Johanna 99, jos sä oot laittanut mulle kaveripyyntöä. Sano nyt vielä se, niin sit mä lisään sutten, niin sittenhän se on hyvä. Myönnän, koitin stiilata, aijaa, okei. Okay. Mitä ihmettä, siis mäkään en osunut siihen, ja oliks siis Kaisussa ketä viimeiseksi mukaan osui siihen, joten joo. Okei, okay, Johanna 99, nättiin, noni, hyvä, loistavaa, sä sait laitettu se kaveripyynnön, joka tarkoittaa sitä, että sä pääset vielä yhteen messiin, jees, nättiin, näin se oma hoituu, laitetaan sulle nyt tosiaan, että hyväksy kaveripyyntö, tuosta noin, sen jälkeen confirm. Ja mä voisin itse asiassa samalla laittaa tästä myös muutamia pois, koska näitä on tullut ihan sairaasti kaikkiin mahdollisiin, noin, ja sit confirm tosta uudestaan. Sen jälkeen, uopaa, odottakaa, mä oon pelissä, ei mitään hätää. Hyvä syöttö tulee sieltä, kattokaa, kattokaa, nyt ois nätti, nyt ois ollut kaunista, mutta joku meni ja koski siihen puolustuksessa. Oi, ei sitten. Sit kun sä oot paikalla, niin mä pystyn lisää sut kaveriksi. Voi olla, että sä oot jo jossain määrin paikalla, niin katsotaan sitten kohtapuoli sitä. Saatiin vielä yksi tollanen pieni tollanen ja totana niin. Joo, ei kai siinä. Mikä se oli yllä, jos mä oikein muistan. Katsotaan, Johanna 99. Noin, nyt mä laitan sulle invite. Nyt sun pitäis päästä tosiaan messiin. Ja nyt me taas vaihdetaan totana serveriä. Vilsku. Ei mulla muuta. Vaihdetaan tosiaan serveriä ja Joo. Slinki käskee muille laittaa kaveripyyntöjä, koska se itse ei osaa. Lähinnä se on just sen takia, koska niitä tulee liikaa. Mä laitan uudestaan sille vielä invitejä, koska näyttää siltä, että se liittyy. Jes, nätti. No niin, nyt meillä on iso porukka kasassa ja me mennään uuteen matsiin. Create private match. Tosiaan, jos nyt haluat mukaan, niin mukaan pääsee sillä tavalla, että pistät sieltä, että liittyy private peleihin. Tässä on tosiaan nimi Slinkon 4N. Sen jälkeen salasana on 42. Ja sitten kun sä painat vaan, että liity, niin mahdollisuus siihen on, että pääsee, ellei sitten ehdi täyttymään ennen kuin sä pääset messiin. Ja jos nyt pääset mukaan, toivotaan Vilsku, että pääset messiin. Toivotaan. Tuleeko huomenna Bed Warsia? En osaa vielä sanoa. Minecraftia varmasti, mutta en tiedä mitä. Joten katsotaan. Muistatko muut viime striimistä? Mä muistan sut tästä striimistä. Sanoit jotain, että sä oot tyyli riippumatolla. Sä olit varmaan eri tyyppi, todennäköisesti. Todennäköisesti eri tyyppi, mutta joo, en mä sen enempää sit muista. Se on hyvä, jos muistaa asioita ja sitten nekin on väärin, niin onko se sit enää muistamista ollenkaan vai onko se vaan veikkailu? Mä luulen, että se on vaan veikkailu. Älä yritä mitään. Ei yritä mitään spessuja. Vitsi, ihan kun peli jotenkin, tää ei jotenkin nyt ottanut mitään, mutta ei saittaa. Ei saittaa, en päässyt violettiin. Ei saittaa, ei ole pakko aina päästä samaan tiimiin. Mutta, katsotaan. Katsotaan, miten tästä tulee menemään. Miten tulee käymään? Toivotaan, että nyt ei ole mitenkään viiveellinen tai muuta sellaista ja kaikki toimisi niin kuin pitäisi. Mutta sehän selviää vaan pelaamalla ja sieltä. Niin nyt ei kukaan ottanut Ei ottanut kyllä sitten kyllä vastustajista kaketa, joten ei mitään hätää sinänsä. Ja sitten lähdetään hyökkäämään ja katsotaan. Siinä on paikka jo, että kun on kaunista katsottavaa. Kiitos. Ja sanoin, että great pass. Se oli kyllä hyvä syöttö. Syvä syöttö tonne rasvakalle tostuna ja sen jälkeen sieltä niin iskee. Ja ai että näin se oma toimii. Tiimityöskentelyä. Koska taas tulee rokettia. Rokettia tulee varmaan silleen vähintään kerran kahdessa viikossa, mutta voi tulla useamminkin. Sieltä tulee rasvakalalta muuten hieno syöttö, minkä kyllä purkaa pupujus, joten ei siitä sen enempää. Tuleeko sieltä sitten revilotolta uusi syöttö? Ei taida tulla, joten en uskalla sit muuta kuin hakea tuolta nopeasti boostin ja katsoa tilannetta uudestaan. Katsotaan, jos saataisiin tästä jotain tapahtumaan. Siinä on itse asiassa paikka, mä en tiedä mitä mä teen. Miksi mä tajun, että sieltä tulisi tollanen paikka? Ehkä se tuli vähän puskista koko juttu, mutta ei siinä. Siinä on hyvä laukaus, mutta ei aivan maalin asti se kyllä päene, jonka jälkeen nyt päästäis tuohon noin, mutta ollaan vähän kyllä ihan hukassa tosta tilanteesta ja katsotaan tosta noin, se oli kosta siitä, kun se jossain kohtaa demos mut, joten ole hyvä ja katsotaan sitten, nytten revilotto lähtee varmaan tuohon noin, sieltä yrittää vastata ehti sitä ennen, jonka jälkeen meidän pitäisi päästä tuohon noin, mutta ei päästä, jonka jälkeen nyt tulee kiire ja siinä on ollut laukossa paikka vastustajalla, mutta ei onneksi mennyt maalin asti ja sitten sit katsotaan päästäisikö me johonkin ja vitsit, mä yritin tänästä vastustajaa ja siinä olisi ollut paikka, mutta ei
ei päästy siihen oikein millään tavalla, joten huhhuh, okei, okay, katsotaan, kuka täällä on, kuka täällä on, mitä sä teet täällä, en tiedä. En tiedä, mitä se tekee täällä, ja nyt näyttää vaaralliselta, onks meillä puolustus kohillaan, onhan se erittäin loistavasti kohillaan, ja sieltä tulee hyvä laukauskin vielä, katsotaan meneekö maalin asti, no eipä mee, kun siellä on aina sama kaveri puolustamassa, aina sama kaveri, miksei se on mun tiimissä, olisi paljon helpompaa. Olisi paljon helpompaa tehdä maalia, jos siellä ei olisi puolustajia aina pilaamassa pelit vai miten se menee. Siinä on paikka, ai vitsi, rasvakala oli kyllä hyvä paikka. Ei ole todellista joku tedäs mua. No. Voi vitsit. En mä yhtään kattanut, että joku tulee ja tönäsee mua. Kattokaa, mä olin menossa puolustamaan ja sieltä tulee, ai vitsi, Vilsku, olitko se sinä? Oi, Vilsku pitäisi saada tosta kyllä pisteitä, mutta ei tainnut saada, joten ei siinä. Ei siinä. Voi. Huhhuh. Se oli kyllä nätti. Katsotaan sitten. Mennään tänne näin ja odotetaan tilanne, että tosta päästään hyökkäämään. Ottaisiko joku teamlane sen hyvin? Ei ainakaan vielä, joten me mennään sit vaan hakemaan täältä näin pienet boostit. Joka jälkeen 2-1 tilanne. Me ei pitää tää kyllä hoitaa. Sieltä tulee revilotot. Hyvä hyökkäys. Pääseekö ihan maalin asti? Ei pääse maalin asti, joten voi vitsit. Oltiin lähellä, mutta ei. Ei aivan, ja sitten katsotaan nyt, ottaako tiimiläinen ton, ei ottanut sitäkään, ja nyt näyttää omalta maalilta, vahvasti omalta maalilta, mutta onneksi sieltä saatiin hyvin puolustettu, jonka jälkeen meillä tulee hyvä syöttö, ja sen jälkeen lähdetään, sen jälkeen vielä yksi osuma tuonne, niin se olisi ollut siinä, mutta ei ehditty ennen Jussia taaskaan, joten voi vitsit. Joten katsotaan sitten sieltä. Tosiaan joo, jos haluat mukaan muistaa painaa sitten sitä, että niinku liity peliin, koska muuten paikat menee todella nopeasti. Ja sitten mä en pysty ikävä kyllä mitään enää tekemään silleen, että pääseekö mukaan vai ei tohon kohtaan. Mutta me tullaan varmaan jatkoilla pelaamaan myös sitä peliä vielä, eli toisaalta sitten kun striimi loppuu. Joten silloin kannattaa jäädä kuitenkin partyyn, koska silloin on se kohta, milloin pääsee pelaamaan vielä lisää. Ja nytten saatiin maalia, se on siellä nättiä, huhhuh. Mahtavaa. Yes. Okei, 2-2 tilanne. Tiukkaa on. Jalmaris paikalla. Moro. Tervetuloa. Jos paikalle nyt vasta päädyit. Huhhuh. Onks ainut, joka katsoo livet aina jälkikäteen? En tiedä, mutta nyt sä ainakin et katso jälkikäteen. En mä usko, että sä oot ainut. Kyllä mä uskon, että aika moni siellä katsoo niitä jälkikäteen kiinni. Ja nyt olisi paikka kyllä laukoon, joten mennäänkö laukomaan? Ja mennään laukomaan! Ja sinnehän se menee! Suoraan takakontilla sisään vai miten se menee? Kattokaa, toi oli nätti. Toi oli kyllä nätti, sieltä yritti ottaa ja mä oon silleen, mä lauan tonne. Okei, sillä ei ollut mitään väliä mihin suuntaan mä lauan sitä. Melkein vaan meni ohi, sanotaanko tälleen, joten joo. Vilsku kattoo ainakin monesti jälkikäteen. Hyvä. Tulin just saunasta. Mahtava vitsit, oispa sauna. Sauna on kyllä kiva paikka. En mä tiedä mitä mä teen. Mun pitäisi saada jostain boostia, mutta täällä ei oo boostia, joten turha mä haen sieltä. Mutta rasvakala hoitaa niin, että mun ei tarvi mitään boosteista miettiä käännetään. Huhhuh. Oli muuten hyvä idea kirjoittaa Minsor-video nimeen Slinkonin salahuone. On kyllä, joo, kyllä kannattaa. Kannattaa todellakin hyödyntää, kun on mahdollisuuksia tollasiin. Tollasiin mahdollisuuksia. Mulla on vieläkin yksi otsikko hyödyntämättä, minkä mä tuun jossain kohtaa kyllä hyödyntämään. Wow, mikä laki se oli? Mä tuun hyödyntämään sellaisen otsikon, kun pelaan Minecraftia Ronibugin kanssa. Tai jotain ton tyylistä. Koska miksei? Koska sen mä oon tehnyt ja sitä mä en oo vielä julkaissut, joten... Sellaista odotellessa. Huhhuh. Mä katon myös jälkikäteen. Hyvä. Koska tulee taas Rocket League? Kyllä mä uskon, että ensi viikolla todennäköisesti voi tulla. Jos ei tule ensi viikolla, niin sit sitä seuraavalla. Mutta yleensä niitä tulee aina silloin tällöin. Vähintään kerran kahdessa viikossa, mutta kyllä nyt useamminkin usein tulee. Ja voi Jussi laukoo kyllä kaunisti. Kaunisti laukoo suoraan tonne noin. Ei voi mitään. Nätti laukaus. Jos tosiaan ei halua missata yhtään striimiä, varsinkaan Rocket Leaguen striimiä, mitä tulee todella arvoin, niin silloin suosittelen tilaamaan kanavan ja painamaan kellonappulaa, jolloin sitten aina kun tulee striimi, niin sitten siitä tulee ilmoitus, ja siitä sitten näkee aina ilmoituksesta, okei, nyt on tää striimi, niin sitten kun tulee rokettiin, niin voi olla silleen, että jes, nyt tuli rokettistriimi ja sitten on paikalla. Toki pitää muistaa, että jostain syystä toi ilmoitus jostain ei aina toimi kunnolla, joten se on ikävä tosiasia, mutta mä en voi sille tehdä mitään, joten... Joten se pitää vaan hyväksyä, että YouTube jostain syystä ei aina suostu lähettämään kaikille noita ilmoituksia. Siinä on varmaan joku tietty juttu, että jos tulee liikaa ilmoituksia samalle
käyttäjälle, niin ne ei voi niitä kaikkia laittaa. Esimerkiksi jos on tilannut just Ronin, niin eikö joku sanonut, että sillä tuli just kans video, niin sit tulee ilmoitus varmaan molemmista ja silleen, niin ei se halua, että ilmoittaa aluksi jostain ja sit heti uudestaan jostain toisesta. Ja voi vitsi, mä ois päässyt tuohon hyökkäämään, mutta ei päästy. Siitä saada laukaus joka tapauksessa, mikä ei mene maalia kohti, mutta näköjään Jussi otti sen silti puolustukseen hyvin. Mä en tiedä, oliko se, mutta joka tapauksessa me tarvittais boostia tästä. Anna boostia, NYT, hep, please. Okei, me tarvitaan mitään boostia, kun rasvakala hoitaa taas maali, joten nättiin, sinä se menee. Huhhuh. Kuka pelaa minä kännykällä? En tiedä. Kuka, kertokaa pelatteko kännykällä vai pelatteko millä? Ois kiva kuulla. Millä editoin? Mä editoin sellaisella kuin Videopad editor. Hop! Noi, mennään tänne päin, katsotaan jos päästäis täältä ne hakemaan hyvää paikkaa. Siinä on Revilotolle hyvä paikka. Ja ei vitsit, ei saatu sellaista paikkaa mitä siitä olisi haluttu. Mut nyt saadaan sellainen paikka. Ja ei päästy sen enempää. Nyt odotetaan jos siellä tiimiläinen laittaisi hyvän keskityksen vaikka tänne päin sieltä. Niin ei tuu keskitystä kyllä sitten ollenkaan. Joten me otetaan tää vaan tosta noin. Ei otetakaan näköjään, tiimiläinen otti sen ja sen jälkeen otti muuten toinen tiimiläinen vielä. Ja Mitä tapahtuu? OBSlla tosiaan kuvaan. Joten sillä tosiaan. PQP, sanoit, että sä et saisit haluun jossain kohtaa mukaan, koska mä niinku missasin sen, että sä et lähettänyt mulle kaveripyyntö tai muuta sellaista, tai niinku, niin, en oo varma mitä tapahtuu sen kanssa. Viekka turnauksen, vois jossain kohtaa pitää, se vois olla hyvä. Se vois olla erittäin hyvä. Kuka muistaa, kun Rocketti tuli 2 kertaa viikossa, niinpä. Mut sit mä tajusin, että kun ketään ei kiinnosta Rocketti, niin sen takia mä lopetin sitä. Tai sitä varten mä pidän sitä nykyään harvemmin. Otetaan vielä yksi matsi ihan vaan sen takia, koska Johanna pääsi sitten messiin, niin ehkä se olisi mukavaa. Mukavaa sillekin. Toivotaan, että pääsee mukaan. Nyt on Johanna nopea, erittäin nopea ja oot silleen, klikkaat vaan klik, join, liity, pistät siihen, klikkaat sitä autoliittymistä, niin pääsit ainakin jompaan kumpaan tiimiin. Niin sillä tavalla pääsee mukaan. Ja jos siellä on joku, ketä haluaa antaa tilat, niin Johannalle tästä tällä hetkellä olevista pelaajista, niin se olisi aika mukavaa ja sellaista. Tosiaan Blue Yeti mulla on kännykkänä. Mikrofonina on Blue Yeti. Ja niin pelataan vielä tosiaan yksi matsi. Eli katsotaan. Kaisus on tuolla noin sellainen, ketä ei ole vielä hyväksynyt kai. Joten Kaisus, missä sä oot, hyväksy peli, niin päästään peliin nopeampaa. Ja tulispa Rokettiin 2 kertaa viikossa. Ilmari, eikö saa sekin aina valittaa, että minkä takia tulee Rokettiin? Miksi taas striimaat Rokettiin? Mikä juttu? En tiedä. Nyt vaan äkkiä vaan liityt. Katsotaan mitä käy. Ehtiikö liittymään? Ei ainakaan vielä. Oh no. Kuka haluaa antaa tilaa? Joku Kaisus tai Pupu Jussi tai Revilotto tai Juiso tai Hopokamuli tai Rasvakala tai joku, kuka antaa tilaa? Olkaa ystävällisiä, antakaa tilaa uudelle pelaajalle. Antakaa tilaa joku. Joku antakaa sille tilaa. Vilsko oli kiltti ja antoi tilaa ehkä. Tai sit se ei vaan ehtinyt myöskään. En tiedä, mutta katsotaan miten käy. Antaisko joku nytte mahdollisuuden? Sieltä joku lähti pois. Nätti, kiitos erittäin paljon Pupu Jussille. Mahtava juttu, että päästää porukkaa mukaan. Nyt hei Johanna, nyt jos olet mukaan, niin nyt on mahdollisuus siihen, joten nyt vaan pistät sieltä niin kuulee join the game ja ei Viltsku, come on, et sä voi tehdä tolleen, Viltsku, ihan oikeesti, ei oo todellista, toi oli nyt kyllä, ai Viltsku lähti pojas, oi vitsit, röyhkee varastus sieltä iski, mutta joo, ei siinä, nyt pääsi Johanna messi, mahtavaa. Jatkata tosiaan jatkolla kyllä näitä vielä. Ja itse asiassa sieltä Dr. Knight 08 chat konnaksi. Mä en ole varma, onko se se tyyppi, ketä tosiaan täällä näin ollut peleissä. Mutta jos on ollut tosiaan jatkoille ja muuta sellaista, niin silloin pitää olla diskokonna. Mutta hei, kiitos joka tapauksessa, että liitit chat konnaksikin. Ja wow, sieltä tuli tosiaan ilmoitukset tosta noin, tervetuloa. Ja sieltä tuli samalla myös 2 euroa ilman, että se kun pitää valita, mut ja muutenkin, mä en näe mitä, aika rento, mitä? Se on kun pitää valittaa, mut ja muutenkin aika rento. Miksi mä en nyt ihan ymmärtänyt nyt meni ihan pää vaan ohi. Oota. Se kun pitää valittaa mut. Ja jotain rento. En minä tiedä, mutta tässä olisi paikka laukoo.
Joten ei saatu mitään hyvää paikkaa lauottua. Kertokaa, jos ymmärrätte, mitä se oikein tarkoitti. Joten joo, kyllä on se peleissä ollut ja on disco. Oot diskokonna vai? Miksi mä katsoin äsken, että se olisi ollut chatkona, mihin se liityit? Voi olla, että mä katsoin väärin, mutta jos mä en kattonut väärin, niin kannattaa sun katsoa myös nopeasti, että oliko se diskokonna. Siitä ei tule tosiaan yhtään lisämaksua, jos nyt upgradeat. Se on sit se kaksi, se on niinku vaan se 5 € miinus se 2 € sitten, jos sä niinku liityt ns uudestaan tai upgradeat sen, joten no hätä. Mä en itse asiassa tiedä, mitenkö toi menee. Jos liittyy aluksi chatkonnaksi, sit saman striimin aikana upgradeaa diskokonnaksi, sit vielä saman striimin aikana liittyy minekonnaksi, niin onko se silleen, että sit tulee joka kerta upgradeauksesta ilmoitus, ja ei vitsi, että sehän on taktinen tapa liittyy kingkonnaksi. Saat 4 ilmoitusta aikaiseksi, kun teet silleen, että upgradeat joka kerta, ja siitä ei tule yhtään ekstra hintaa mun mielestä, muuta kuin toki sitten se, että se on se kingkonnan hinta, ja älä! Ilmari pistää vielä 2 €. Mitä vitsii? No niinpä, en minäkään tiedä. Mä nyt vielä kerran katon se sun viestin. Mitä ihmettä sä sanoit? Se on, kun pitää valittaa mut. Ja muutenkin aika rento. Mä ymmärsin ihan asti, että sä sanoit, että se kun pitää valittaa. Ja siinä mä en tiedä, oliko se niinku se mutta, niinku mut, niinku minut, vai oliko se niinku just se mutta. Ja sitten siinä oli vielä, että et jotain aika rennosta jutusta, ja joo, en ymmärrä. En ymmärrä sitten yhtään kyllä mitään. Yksi tilanne tällä hetkellä, ja sit lähdetään, hei, revi. Ei saa repiä mun paikkaa jo siitä, niin se jos oli nähty laukaus, mutta ei aivan mennyt. Voi itku, jep, tiedän tunteen, se on ikävä aina, kun joku ei ymmärrä, ja katsotaan, sieltä voisi tulla jotain vaarallista, saatiin toi otettu, hyvä. Ja sen jälkeen jatketaan me tonne päin, ja otetaan toi tosta noin vielä, ja sitten tosta noin vielä keskitystä, jos jollakin nois siinä vielä paikka, ei ehdi. Ja voi vitsi, nyt tulee kiire, okei, ei tullutkaan kiire. Joten otetaan rauhassa vaan, ja odotetaan, että ettei tässä käy mitään vaarallisempaa enää. Ja ei käänny, joten kaikki hyvin, kaikki erittäin loistavasti, mennään tästä näin tolla tavalla. Ja sen jälkeen haetaan tuolta vielä boostit, ja katsotaan mitä tässä tulee käymään. Tossa saa hyvä laukaus, sen jälkeen se ponnahtaa varmaan tosta sivulle. Ja ei vitsit, kun mä ajattelin, että mä tuun niin vauhdilla siihen, mutta joo, tuli vähän liian hitaasti sit loppujen lopuksi. Ja siinä olisi paikka nyt jollekin tiimiläisille, paitsi että vastustajat purkaa kyllä sitä vauhtia, että nyt puolustus pitää ottaa tää, ja me otetaan tää varmasti, jonka jälkeen me lähdetään hakemaan vielä uutta kosketusta, ja sen jälkeen tosta noin vielä syöttöä paikkaan, ja toppaa, ei riitä, se on maali, voi. Joo, ei voi mitään. Ei kukaan tajunnut sitä mitään, okei, se on aina hyvä. Sitten ei muuta kuin jatketaan ja katsotaan. Me tarvitaan tasoitusmaali, jos me halutaan tää voittaa. Siinä olisi paikka lauka, mutta ei ollut ketään siellä. Rasvakalla taitaa olla nyt niinku se pelaaja, ketä pitää mun päihittää, jos mä haluan niinku voittaa tätä peliä. Voi vitsi, kun mä annoin sille kyllä paikan. Toi oli mun moka. Täysin mun moka. Ei voi mitään. Koska se setupin rakennusvideo osa 2. En osaa sanoa yhtään. Se oli vähän sellainen, että sitä niinku se sai paljon vähemmän liikennettä, eli katsojia, mitä mä olisin olettanut, ja siihen meni kuitenkin paljon enemmän työtä, mitä mulla normaalisti videoihin menee. Niin jos mulla tulee vähemmän katsojia ja enemmän työtä, niin mä koen, että se on vähän sitten turha, varsinkin kun se oli oikeasti aika sellainen rankkakin tehdä. Jos se olisi niinku mukava tehdä ja on paljon työtä, niin se ei haittaisi mitään, mutta kun se oli tollanen vähän erilainen, just tollanen se replay modin kanssa säätäminen ja ihan sairaasti pitää rakentaa, niin silloin se on vähän ikävä, että siitä ei saa kuitenkaan sitä arvoa, mitä kuvittelee, että siitä olisi niin kuin lähtenyt alun perin hankkimaan, joten sen takia sitä ei ole nyt tullut ollenkaan toisia osia ja muuta sellaista. Toisaalta se oli tarkoituskin olla sellainen, että sitä tulee vaan spessuina, eli toisaalta sanoisin, kun tulee 60 000 tilaa ja täyteen, niin on mahdollisuus, että se voisi tulla, mutta sitten taas en tiedä, se pitää katsoa, että miten siinä käy, ja voi, nyt Revi Lotto, sä puolustat tän. Ei ehtinyt sinne. Voi elämä! Ei voi mitään. Tee sit vaan normisetuppivideo. Vois tehdä. Siis sinänsä mun mielestä setupin rakentaminen varmaan ei edes olisi mikään paha juttu. Siin mä voisin vaan liidellä siellä ja silleen, moi, tässä on mun setuppi, mutta sekin on vähän tyhmä sit taas, koska sit se ei kuitenkaan se oikea setuppi, niin onks sit vähän hassua, mutta katsotaan mitä mä keksin. Itse asiassa se voisi olla kyllä ehkä paras vaihtoehto, koska se, että mä rakennan sitä, niin ei oikein näyttänyt kiinnostavan ketään. Ehkä niitä kiinnostaa enemmän vaan nähdä, että millainen se tuppi on, joten
Joten ehkä mä teen sellaisen sitten joskus. Joskus. Mut katsotaan sitten, vieläkö saatais lauottua maaliin. Katsotaan viimeinen paikka. Mä pistän passauksen ja toivon, että siellä on joku tiimiläinen, joka tässä saisi lauottua. No, eipä ollut ketään. Eipä ollut ketään, joten voi. No mutta, joka tapauksessa sellaiset pelit saatiin tällä kertaa. Kiitos kaikille peleistä. Ja jos tosiaan olet jäsen, haluat tulla jatkoille, tuu ihmeessä Discordiin. Pistä vaikka sinne ihan peruschattiin viestiä, että hei, mulla pitäisi olla niin jäsenyys. Ja mä sitten poimin sieltä niitä tyyppejä, kenellä pitäisi olla jäsenyys ja kenellä ei. Ja joo, me tullaan jatkaa sitten taas huomenna uusien striimijuttujen parissa. Katsotaan, mitä keksitään. Ja joo, muista kiittää King Kongia. Hei, hyvä. Hyvä, erittäin loistavaa. Kiitos tosiaan kaikille, myös King Kongille. King Kongia tällä hetkellä taitaa olla 5 yhteensä. Ana Y, Superhamster, Sikets, PQP ja Revilotto. Kiitos teille, että olette King Kongia. Jos mä joku unohtin, niin erittäin pahoillani, mutta en usko. Ja joo, huomenna jatketaan. Ja huomenna tulee taas Minecraftia, joten silloin kannattaa olla messissä, jos sellainen kiinnostaa. Ja joo, eikä muuta tällä kertaa. Se on moi. Kaa.